Kamera. Kohtaus 21, kuva 1, otto 2. Näyttelijät valmiina. Action. Minkästä tulee isona? Se ei ollut retorinen kysymys. Voisiko tätä muuten oikeastaan, kun ne poistuu vasemmalle, sä oot kouluun taustalla, niin voisiko sitä kuvata niin kuin samalla pätkällä nyt koulua? Tulkaa tästä kuvaraamaan. Lähti nyt. Mikki tippu. Mä olen niin järkyttynyt. Sinun täytyy tukea se alapuolelta. Niko voi tohtaa tälleen. Itse asiassa. Itse asiassa. Yhtään häiritse meidän näyttelyä. Tehdäänkö niin? Tää. No niin. Tää sit siellä lähisemmällä. Et taas niin kuin kuosi vasemmalle ja sitten kautta luota. No mennään sinne kattelemaan. Se ei siinä muu auta. Hiljaisuus kuvataan. Ääni. Käy. Kamera. Käy. Onko se kunnossa? Miksi sä lyönyt niitä? Sitäkö saisit halunnut? Verta mun käsiin. No ei sun niin kovaa olisi tarvinnut. Mihin sä oot menossa? Mä saatan sut kotiin. En mä oon menossa kotiin. Mihinkäs sitten? No en tiedä. No siinä tapauksessa mä en päästä sua silmistäni. Mitä sä oot tosta sun vastanäyttelijästä mieltä? Päästettekö? No, kyllä toinen menee. Se on niin ärsyttävä, että et mun täytyy varmaan niinku lopettaa, että ei vaan enää pysty, ei pysty. Joo. Se voi sen perustan opinto-ohjaaja ja loppuisen tehdessä. Tai sitten vaan pistää ääni. Käy. Kamera. Käy. Kohtaus 33, kuva 2, otto 1. Kuva 2, otto 2. Kuva 2, otto 3. Niillä on ainoa teepaidaika siellä, on tähän reittää. Kohtaus 54, kuva 3, otto 1. Näyttelijät valmiina. Käy. Kohtaus 21, kuva 1, otto 1. Nyt mä en muistanut mennä kyllä. Olen yrittänyt löytää sen kohan. Ei vielä. Jäi tokkaa sinne. Niin, me tokkaa pitää saada tänne päin vähän. Niin, hän meni vähän nasa osiin. Se on hyvä. Kohtaus 45, kuva 1, otto 1. Ei Jennalla ole mitään hätää. Oikki. Semmonen. Otetaan koko homma vielä alusta uudestaan. Mikä meni vikaan? Häh? Mikä meni vikaan? Roolitus. Otto 2. Ennen kuin mä opin, että kaikki ei ole mun vastuullani.